Noniin, okei, meillä on eka ruumis. Joo. Me kuollaan apua! Vitu miina! Mihinkä se heis? Oi helvetti. Älä nyt vie heiskasta. Tyhmä. No niin, tää on vaan viime. No niin, kerro nyt minne. Oi helvetti. Nyt taakse, takaisinpäin, taakse. Alasto, tuus tänne. Mäpäs tuun sinne. Tuolla oli Tuossa se... älä vielä nappaa sitä sähköhommaa. Joo. Paitsi jos ihan hätä on. Ei täs mitään. Oi helvetin 16. Ota nyt kaveri kanto. Saatana! Eli mä tultiin tuolta. Mene nyt helvettiin, mä näen sut kyllä. En. Ei saatana mikään muu mörkö on nuona haristava kuin tuo. Se on hämähäkki! Mä menen pireeksittiin kurkkaa. Jääkommi rokso. Selvä. Seuraappahan saa sähköä. Purki. Katu. Okei. No. Vähän seikkaa. Joo. Onks täällä mitään? Eipä täällä oi avaimen löysä. Kyllä tuo jatkuu syvemmälle, mutta... Joo, siinä on tuo henkinen blokki. Joo, tuollakin jatkuu useampaan paikkaan, mutta mä en kehannut itekseni lähtenyt. Hirveästi kurkataan tästä parin nurkan takkaan, niin mä luulen, että tää on... Oh, bräkkeni! Ei vittu, tässä on tuo yksi vitu. Mene helvetti. No niin, nyt lähdetään vittuun. Vai sä oot siellä? Tästä. Siitäkö? No niin, täältä kiertää, tulee. Joo, se on vielä... No niin, mulla on taskulappu pimienä, niin saat kyllä ohjeista. Joo, tästä suoraan, niin että ollaan lähellä. Ulos vaan. Hyi vittu. Se kyllä tuli taas aivan varoittamatta. Siellä oli se saatanan... No niin, saatana hämähäkki. Älä tänne. Hippeti! Kato, tossa se. Siinä se vei. Mä peittaan sen. Noniin. Niin. Mä oon täällä oikealla puolella. Noniin. Varo siellä vittu! Voi helvetin 16! Kyllä ihmisten pitää olla tyhmä. Ei saatana. Oota.
Joo, mä otan sen moottorin tuossa mennessä, niin älä sitä astu siihen miinaan. Juu, astu. Otan tästä tämän lohkon. Sehän olisi ollut kyllä. Taskut täynnä ja... Se tänne. Eikö se ollut? Siinä on... Mikä vittu tuo? Pipu. Se on musiikkilaatikko. Se Minä seuraa en jää sua. sitä kuuntelemaan. Hyvä. Se haluaa puhua sulle. Me helvettiin. No ei nyt vittu! Ei helvetin 16! Ei. Vietari-ukko. Älkää menkö Fire Exitissä, siellä on Pietari-ukko, mutta nyt tuossakin on. Tässä on vietari-ukko. Antaa sen olla siinä. Meidän pitää varmaan jukea tonne alas. Muuten päästään varmaan yli sitä muuten. Joo. No miksei? Pojat. Tulkaa tänne. Joo. Moro! Tuottako te siitä ohitte? Me otetaan tänne alas, mä jukeetaan se tänne, koska... Okei, mä vien romua. Hyi helvetti. Siellä on just niitä vietariukkoja. Joo, tuossa on oven takana kans yksi. Joo. Jätkät on sen kanssa. Lähdetään viemään vaan. Joo. Kyllä tiedä yhtään, että mihin. Miina? Joo, mä kuulen silloin, mä tuun jo tässä. Noniin, voimme... Jaha. Noin niin. En nyt taas tiedä, että mitä tästä olisi mieltä. Se ja... Oi vittu, tulo jollalta päin. Väsäriä saatana! Karkuun! Voi perkele! Minut mieluummin. Oikein. Voi helve! Missä on kuses? Ei mene kaljet. Lapio sulla alla, hyvä mies. Se koira. Ui saatana! Nyt toinen. Nyt silleen katso lisää tekeitä sieltä tulee. Ai ei. Koira. Hyvä. Vittu mä oon vähän... Ei. Tony, fire in the hole! In there! You are true professionals. Yes, we are professional. Nyt melkein teletettiin miina. Vittu kun sä... Joo.
Niin joo, kun sä tulit sillä. Siellä on turretti by the way jossakin sneakisti semmosen systeemi. Onko se siinä oikealla puolella? Se on heti siinä. Niin on. Me kävis Suotta tuuretin tossa. Täälläkin on turretti! Jumala. Onhan täällä Siinä on kamaa. Saan nyt se käteen. Mikä tää on? Eikö niin tossa? Kaikki ne sen paajareiksi. Enää mene siitä! Jumalauta, se halus tehdä varmaksi, että se on kuollut. Nyt lähdet sä. Aha, onks siellä enää elossa? Johonkin nyt kyllä pahoin jumis. Mikä sulla siellä on? En mä tiedä, mutta siis stamina on kaikki ja bräkkeni. Vasemmalla, teistä vasemmalla bräkkeni. Se on mun peräs, tappakaa se. Aha. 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 Paskaa peli. Yhdestä selviää, niin sitten ei. Ei vittu. Hirveä viimein kun pääsin Hirveä. sieltä. Selvis niistä kaikista saatanan kusipäistä. Tuo saatana niinku nakkikioskin luukulla. Jep. Ja siis mie kuolin niinku collateral damageen siltä vitun pähkinän särkeltä. Mie katoin sieltä hirveen kaukaa, kun te rupesitte ponkkaamaan Sori, sitä. jätkät. Sit se ampui ja mie kuolin. Ai! Voi vittu! No mitä helvetti se teletti tänne? Hei! Tervetuloa Nyt tuon käytte puoleeseen. inverteleetteri. No niin. Katsottiin lähti. No. No niin. Onko meillä kaikki mukana? Fire in the hole, bitches! Fire in the hole! Minä pidän tästä kiinni. Minä jätän jäljet!